niin, tervehdys. Kerropa, kuka oot? Mä oon Pekka Laine, Turun seudun musiikkiopiston pop-jazz-pianon opettaja. Kerroks sä, miten sä oot päättynyt alalle soito-opettajaksi? No, mun kohdalla en välttämättä kulkenut sitä ihan tavanomaisinta polkua. Eli oikeastaan mun kohdalla voisi mahtipontisesti sanoa, että musiikki valitsi minut, eikä minä musiikkia. Eli se tarkoittaa sitä, että mulla oli toki melko perinteinenkin tausta musiikin parissa, eli musiikkiopistoa, konservatoriota aikanaan, mutta koulujen jälkeen mä lähdin opiskelemaan ihan muuta, Turun yliopistoon. Ja sitten oikeastaan sinä aikana kuitenkin tein koko ajan yhä enenevässä määrin keikkoja, soittokeikkoja ja jonkin verran myös piano-opetushommia. Ja sitten jossain vaiheessa havahduin itsekin, että tämä on itse asiassa ihan mukava tapa ansaita elantoa ja oikeastaan sillä tiellä mä oon edelleen. Myöhemmin vaihdoin sitten pääainetta yliopistossa myös enemmän musiikkialalle eli musiikkitieteeseen ja valmistuin siitä. Voitosta, niin miksi kannattaisi Turun seudun musiikkiopistoon tulla opiskelemaan pop-jazz-pianoa? Joo. No, mä näkisin, että pop-jazz-piano, tai oikeastaan voitaisiin ehkä puhua laajemminkin pop-jazz-kosketinsoittimista, on erittäin monipuolinen ja laaja-alainen instrumenttivalinta. Ja nykyaikainen sellainen, se tarjoaa mahdollisuudet aika monipuolisen musiikin tekemiseen. Ja totta kai voidaan sanoa, että kosketinsoittajille bändeissä on aina tilausta. Että jokaisella on yksilöllinen opintosuunnitelma. Aivan. Eli se tarkoittaa sitä, että jokainen lähestyy tätä aihetta vähän omalta kantiltaan ja itse pyrin ainakin kannustamaan myös oppilaita tähän. Eli valitsemaan itse soitettavaa musiikkia, sovittamaan sitä ehkä jatkossa myös itse tuottamaan musiikkia, säveltämään. Eli perinteisen pianon ohella on mahdollisuus tutustua, niin kuin sanoit, sähköisiin kosketinsoittimiin ja musiikin tekemiseen nykyaikaisin digitaalisin työkaluin. Eli meillähän on näitä tabletteja, tietokoneita, syntetisaattoreita, ohjelmia. Niin, eikö siellä ole käytännössä ihan mittaamattomat mahdollisuudet äänen luovaa käsittelyyn tuossa ympäristössä? Ja se, mikä nykyään on parantunut, on se, että tällainen teknologia ei ole enää mitenkään niin kuin harvojen ulottuvissa, vaan se on mahdollista yhä useammalle. Mm. Mihin sun mielestä pop-jazz-piano on kehittymässä ja mitä sä haluaisit mahdollisesti urallasi vielä kehittää pop-jazz-pianon pedagogiikan saralla? No ensinnäkin, kuten jo tässä on tullut todettua, niin maailma on muuttunut ja teknologistunut ja tämä muutos on yhä kiihtyvää. Ehkä ainoa pysyvä asia maailmassa on muutos. Eli oikeastaan näkisin yleisesti sen, että me ei voida pysyä sivussa tästä kehityksestä. Eli meidän tulee seurata aikaamme tältäkin osin. Ei nähdä uhkia, vaan nähdään niitä mahdollisuuksia. Ja tästä teknologisesta kehityksestä pyrittäisiin noukkimaan ne parhaat palat ja integroimaan se mahdollisimman hyvin tähän perusopetukseen. Toinen asia, mitä ajattelisin, että voidaan ja meidän tulee kehittää, on tietty yhteisöllisyys. Eli siis mehän eletään aikaa, että on kauheasti virikkeitä ja on mahdollisuuksia. Miten musiikin tekeminen, soittaminen säilyttää semmoisen hohdokkuuden nuorten ja lasten silmissä? Meidän pitää kaikin keinon yrittää tehdä tämä oma oppiaine vaan mahdollisimman kiinnostavaksi, että se todella pärjää näille kilpaileville virikkeille, joita varmaan sitten on urheilu ja tämä teknologia, laitteet, älypuhelimet, älylaitteet. Vanha slogan, if you can't beat them, join them, ajatus on niin kuin oleellinen. Eli ei yritetä taistella vastaan tuulimyllyjä. Niin.